Lämpimästi tervetuloa kaikille Anjanpellon markkinoille. Nämä ovat 50. ensimmäiset Anjanpellon markkinat, eli jokunen vuosi on tällä markkinapaikalla Anjanpellon markkinoita vietetty. Ja tänään on taas ihana kesäpäivä tuulesta huolimatta. Mä ajattelin, että jotain taikaa tässä markkinoissa on, nimittäin ihmiset hymyilevät ja täällä on tullut ihmisiä erilaisista taustoista ja eri ikäisiä vastaan. Kyllä markkinoilla on paikka Suomen kesässä. Ja niin on myös Anjanneito-kilpailulla, nimittäin tänään olisi päivän toinen Anjanneito-ehdokkaiden esittely. Ahkerimmat tulivatkin jo tuohon ensimmäiseen esittelyyn muutama tunti sitten. Tytöt ovat sen jälkeen saaneet vähän kierrellä ja ovat käyneet muun muassa ampumaseuran pisteellä poikkeamassa. Ja nyt ajattelen, että on korkea aika kysyä, että miten meni noin niin kuin omasta mielestä. Tervetuloa lavalle Anjanneito-ehdokkaat ja eiköhän anneta raikuvat aplodit kaikille 5 neidolle. Ja sitten vielä uudet aplodit. Kyllähän he ovat sen ansainneet, nimittäin pitkä päivä takana ja vielä edessäkin. Mä oon Hilkka Kemppi, sain olla Anjanneito-ehdokkaana aikoinaan ja sen muistan tästä päivästä, että ensimmäisenä päivänä jännitti, mutta toisena päivänä ihmiset alkoi olemaan jo aika rentoina ja tuli hyviä juttuja ja mä luulen, että he ovat päässeet meininkiin nopeammin, nimittäin kun seurasin kaikkien neitojen liikehdintää tuolla väkijoukossa, niin kyllä siellä aika lailla käytiin jo jutustelemassa, että tunnelma oli aikamoisen hyvä. Tervetuloa Hanna Kanerva, Laura Lehtosalo, Roosa-Maria Pulliainen, Saara Ryynänen ja Lara Virkkunen Anjanneito-ehdokkaaksi. Otetaan tähän kohtaan päivään semmoinen napakka ja tiivis kierros ja aloitetaan nyt vähän käänteisessä järjestyksessä. Eli Lara, ole hyvä, tervetuloa tänne lavan eteen. Lara Virkkunen on Vääksystä. Täältä meiltä Asikkalasta ja opiskelet tällä hetkellä tuolla Parikkalassa. Eli niille, joille Parikkala ei ole tuttu, niin minä muistan sen kansanedustajana siitä, että päätimme Parikkalaan uuden rajanylityspaikan viime hallituskaudella. Ja sitä sinne sitten yritettiin pystyttää, kunnes tuli sitten Venäjän hyökkäyssota Ukraina ja suunnitelmat kariutu. Mutta olet siellä rajan tunnelmassa tälläkin hetkellä opiskelijana tämmöisessä eläinlääketieteellisessä lukiossa. Kyllä, lukiolinja uusi. Mikä sai sut lähtemään lukioon noin kauas? No, aika lailla nämä eläimet, eläinlääketieteellinen linja, joten eläimet kiinnostaa, eläinlääkärin ammattihaave. Joten sitten etittiin lukioita, joissa olisi eläinlääketieteellistä linjaa vastaavaa ja löyti tällainen. Ja sukua on sieltä päin. Ainakin osa juurista, joten osittain tuttu paikka. No, se on varmasti hyvä valinta, nimittäin seikkailut tuovat elämään sisältöä ja sitä kautta oppii ymmärtämään erilaisia ympäristöjä, varmasti antoisaa. Lara on tosiaan tältä Vääksystä. Sä harrastat kuntosalia, karatea, golfia, yleisurheilua ja luonnossa liikkumista. Mikä sulle Vääksyssä tai Asikkalassa on kaikkein rakkain luontokohde? No, mä tykkään liikkua tuolla meidän purulla radoilla tuolla Aurinkovuoren puolella. Ihana vuoristo ja ihanat metsämaisemat ja myös järvimaisema. Aivan mahtavaa. Ootko sä sellainen seikkailijaluonne? Kyllä, tykkään seikkailla. Pystytkö kuvailemaan itseäsi 3 adjektiivilla? Millainen ihminen olet? Reipas, rohkea ja hauska. Se kuulostaa hyvältä. Sitten numerolla 4 meillä on Sara Ryynänen. Tervetuloa Sara tänne eturiviin. Kiitos. Sä olet lähihoitaja, asut Lahdessa ja harrastat kuntosalia, ratsastusta. Mutta sun mummola on täällä Vääksyssä, tai anteeksi, Asikkalassa on sun mummola. Missä päin Asikkala? Kyllä, eli tuolla Paimelan puolella on. Tällä hetkellä kylläkin molemmat heistä ovat jo tuolla taivaan kotona, mutta oma isäni asuu siellä, niin ehkä sitten minullekin joskus tulee. Voisiko ajatella, että pala sun kotia on täällä edelleen täällä Asikkalan kamaralla?
Kyllä näin voisi ajatella, että suku on täältä, toisen puoli niin. Mitkä kolme adjektiivia kuvaavat sinua? Mä oon sosiaalinen, rempseä ja iloinen. Mitä sä ajattelet, että mikä ominaisuus on kaikkein tärkein Anja-neidolle? Toisaalta tekisi mieli sanoa sosiaalisuus, mutta kyllä mä ehkä sanon, että se iloisuus. No se on kyllä todella tärkeä. Kukaan meistä jaksa katsella, jos toisella joka päivä huono päivä. Välillä saa kyllä olla. Sitten kyllä. Ei kannata tulla Anjanpelon markkinoille. Silloin ei kannata. Just näin. Kiitos paljon. Mut numerolla 3 meillä kilpailee Roosa-Maria Pulliainen. Lämpimästi tervetuloa Anjanpelon markkinoille. Kiitos. Roosa on Jyväskylästä tuolta Päijänteen toisesta päästä. Se voi äkkiseltä tuntua kaukaiselta, mutta itse asiassa kuulkaa saman järven rannalla ollaan. Eli Päijännehän menee täältä Vääksystä ja Asikkalasta tuonne Jyväskylään asti. Me ollaan täällä etelässä ja sinä olet siellä pohjoisessa. Kyllä. Tuleeko siellä enemmän? No ainakin nyt tämän päivän perusteella, niin täällä on kyllä tullut enemmän. Roosa, Maria, mitkä 3 adjektiivia kuvaavat sinua? Mä sanoisin, että sosiaalinen, positiivinen ja iloinen. No ne on varmasti tärkeitä. Onko sulla mitään huonoja tapoja? Huonoja tapoja? Se on kyllä aina vaikea kysymys, mutta ehkä se, että mä välillä vähän suutu helposti, niin ehkä se on huono tapa. No kyllähän suuttumistakin tarvitaan. Silloin kun aihetta on, niin se on aina tervetullutta. Se on aina aiheesta. No se on hyvä. Se on hyvä. Seuraavaksi meillä on numerolla 2 Laura Lehtosalo. Ja Laura on täällä nyt toista kierrosta ja esittelyssä, niin kuin muutkin Anjan neidot. Mikäli tulitte juuri markkinapaikalle, niin tulkaa tänne lavan tuntumaan. Nimittäin täällä on Anjan neito ehdokkaiden esittely. Sä oot, Laura, sä oot Helsingissä, asut tällä hetkellä, mutta sun juuret on Asikkalassa ja sulki on mummola täällä Asikkalan suunnalla. Joo, mulla on mummo ja sitten pappa. Ne asuu erikseen, mutta ne on kummatkin täällä. No niin, eli on mummoloita täällä Asikkalan suunnalla. Se on hyvä juttu. Onko sulla tullut ystäviä tänne tämän elämän varrella? Ei täällä oikein erityisesti, kun me ollaan oltu useampana kesänä täällä, vai vietit aika paljon aikaa. Niin silti kun me ollaan asuttiin, silloin kun mä olin pienempi, mä asuttiin ulkomailla, niin sitten harvoin vuoden aikana päästiin käymään. No silloin on tietenkin haastavampi tulla tänne, mutta onneksi täältä on lentokentälle vaan se 1,5 tuntia. Se on meinaa aika nopea etäisyys sekin, että vaikka asuisi vähän kauempana, niin aina on mahdollista. Harrasta teatteria, piirtämistä, maalaamista, tanssia, se on todella luovat harrastukset. Millainen ihminen sä oot? Voitko kuvailla itseasiassa 3 adjektiivilla? No, ensimmäinen on varmaan vähän ennaltaan selvä, luova, yllätys, tiedän. Sitten ehkä aurinkoinen, mä tykkään siitä sanasta. Ja ystävällinen. No se on myös hyvä ominaisuus, tärkeä ja sellainen, mitä toisissa ihmisissä ihailee. Sitten menemme numero 1. Hanna Kanerva löytyy täältä numero 1. Ja Hanna on syntynyt Nastolassa ja nykyään asuu Lahdessa. Kuntaliitoskin tapahtunut, niin taitavat olla molemmat samaa kaupunkia tätä päivää. Ja sä olet yrittäjä. Millaista on yrittäjäarki kesäsi? No yrittäjän arki kesäsin on mun alalla hektistä, kun mä teen esittäviä taiteita ja tapahtumaesiintymisiä. Kun Suomihan herää henkiin aina kesäsin ja kaikki pikkukylät herää henkiin, niin on saanut kiertää ympäri Suomen maata. Sä oot vähän niin kuin nytkin työtehtävissä, että sulla on varmaan aika usein lava ja mikrofoni ja ihmiset edessä. Onko tavallinen tilanne? On, mutta yleensä tähän liittyy myös mahdollisesti pellenenä tai kissan korvat. No niin, niitä ei ole tänään mukana. Niistäkin voi kyllä olla hyötyä Anjanneita tehtävissä, niin tämä monenlaisia tehtäviä siinäkin hommassa joutuu. Mitkä 3 adjektiivia kuvaa sua parhaiten? Utelias, ulospäin, suuntautunut ja räiskyvä. Se on muuten hyödyllinen myös tämä jälkimmäinen. Se on vähän erilainen kuin mitä tässä muut on sanonut. Miten sä ajattelet, että mistä noista on eniten hyötyä Anjanneitona? Veikkaisin, että siitä ulospäin suuntautuneisuudesta. Se auttaa paljon. Ja niin on
Anian neidot ansainneet yhteiset aplodit, eiköhän anneta? Lämmin kiitos. Päästään teidät kaikki nauttimaan tästä ihanasta auringosta, joka vihdoin tuli taas esille ja tapaamaan markkinavieraita. Teillä on varmasti paljon kysymyksiä, mitä ei tässä saatu yhdessä vielä purettua. Lämmin kiitos. Anian neidot pääsevät päähommansa, eli markkinavieraiden jututtamiseen. Olkaa hyvä. Eiköhän anneta vielä raikuvat aplodit, kun ehitään.